Vieläkö löytyy halukkaita vai vedänkö James Brownia? Eipäs hätäillä. Opera ei ole ohi ennen kuin puhemies laulaa. Mitä? Ses pitäisikö minun laulaa? Ei se. Enhän minä ole laulumies. Minähän olen puhemies. Saahan se. No, olkoon. Tämän homman nyt sain, mutta hetken mä vain näitä paimentaa aion. Tätä kukaan ei voi kauan kestää. Hei apinat, kuunnelkaa, minä laulan. Salin kun katselen, näen painajaisen, kuinka ruotuneet aion. Skeidan puhumista en voi estää. Nyt kuuntelette, tai häkki heilahtaa. Taas 200 apinaa on valloillansa. Ja niistä jokaisen on valinnut tää kansa. Voi. Nuo 200 apinaa, jos häkkiin saisi. Niin silloin hiukan Paavo Parkaa helpottaisi. Hei! Täällä olis puhemiehen banaania tarjolla.